Jotakin on tapahtumaisillaan vanhassa Lontoossa. Syvällä katujen alla asustaa kuningatar on kidnappattu. Ratigan maailman ilkein rotta. Minä en ole rotta. On kaiken takana. Ainoa toivo on Basil. Basil Hiiri, maailman paras mestari etsivä. Emme saa hukata hetkeäkään. Tutkii tapausta. Tomi, etsi! Hänen ystävänsä rientävät apua. Yhdessä he panevat kaiken yhden kortin varaan. Peli ei ole vielä pelattu. Pelastaakseen kuningaskunnan. Ja pienen tytön. Varsinaista matalentoa alusta loppuun. Seikkailu, jota et unohda koskaan. Valmistaudu pitämään kuninkaallisen hauskaa tänä keväänä. Täynnä jännitystä. Ystävyyttä. Koira. Ja hauskanpitoa Disneyn tapaa. Kenelläkään ei ole korkeampaa käsitystä sinusta kuin minulla. Olet niljakas, halveksittava viemärirotta. Walt Disney Home Video esittää Hymyilkää! Basil Hiiri, mestari etsivä.